Tervetuloa seuraamaan toista entisöintivideotani. Tällä kertaa käsittelyssäni on noin 60-luvun jatkettava ruokapöytä, jonka pinta on kärsinyt aika pahasti. Tämä pöydän keskiosa vaikuttaa olevan suuren ongelma. Siitä olin jo ottanut lakkaa pois tarkistaakseen tilanteen. Jatkopala ei pysy kunnolla paikoillaan ja on tyystin eri puuta kuin varsinaiset mahonkiviilutetut pöytäpinnat. Päätin olla käyttämättä jatkopalaa. Täten tästä tulee ei-jatkettava 1x75 kokoinen pikkuruokapöytä. Aloitan ruuvaamalla pöytälevyissä olevat kiskut irti. Yksi ruuvista oli tietenkin poikki. Tästä palasta otin testiksi hieman lakkaa pois, siitä johtuu tuo isoin näkyvä läiskä. Tässä palassa on myös 2 vähän isompaa viiluvaurioita, joihin palaan myöhemmin. Molemmissa levyissä on outoja naarmuja, joita tutkin myöhemmin, kun lakka on poistettu. Onneksi vanha lakka on aika hauras ja ohut, joten se lähtee todella vaivattomasti. Viiluvaurion kohdalla käytän mattoveitsen terää, etten vahingossa revi vaurioita isommaksi. Sen jälkeen hion pinnat 120 paperilla. Levitän pöydän pinnoille tärpättiä korostaakseen viat ja vauriot. Tärpätin avulla näen, mitä korjauksia minun tulee tehdä. Molemmissa levyissä oli outoja, joko tosi tummia tai vaaleita raitoja, jotka eivät olleet naarmuja. Lisäksi toisessa levyssä oli tumma läiskä. Seuraavana päivänä otin pöydän ulos tarkistaakseen sen kunnon auringon valossa. Jaloista poistin lakan aiemmin. Lakatut jalat olivat vähän kellertävämmät kuin nyt lakattomana, mutta silti paljon vaaleammat kuin pöytälevyt. Tässä näkyy suuri väriero. Aion puuttua siihen petsaamalla. Mutta ensiksi levitän oksaalihappoa pöytälevyille yrittääkseen vaalentaa edellä mainitut tummat viirut ja läiskän. Kun happo tekee tehtäväänsä, paneudun jalkojen sävytykseen. Aluksi testaan alkoholipohjaista mahongin väristä petsiä, mutta se on kummallisen punaista verrattuna pöytälevyjen mahonkiin. Sitten yritän sekoittaa parista eri jauheesta petsiä, joka sopisi tähän käyttöön. Mutta niidenkin sävyt ovat liian punertavat, eivätkä kellertämään ruskeat, niin kuin pöytälevyt. Jatkan petsaamista hetken päästä pyyhittyäni levyistä hapon jäävät pois. Oksaalihappo tehosi ainoastaan siihen tummaan läikkään, mutta viiruja se ei vaalentanut. Palaan testaamaan vielä yhtä hyllyssä löytyvää petsiä, tammen väristä. Se oli jo alusta asti selvää, ettei tämä tuu toimimaan, mutta kai sitä pitää koittaa. Tammenvärinen petsi on harmaan musta.
Turhauduin ja ajattelin jättää asian muhimaan siksi aikaa, kun työstän edellisessä videossa näkyvää lipastoa. Jos katsot edellisen videoni, tässä on siitä tuttu kohtaus, kun valmistelen lipaston ovien lakkaamista, tajutakseni, että lakka, jota aion käyttää, ei ole väritöntä, vaan on sävytetty ruskeaksi. Innostuin sen verran, että varovaisuus jäi taka-alalle tajuttuani, että tämä lakka saattaa olla ratkaisu jalkojen sävytysongelmaan. Pestaan lakkaa yhteen pöydän jalan osaan nähdäkseni sen vaikutuksen. Se oli oikein lupaava, joten lakkaan pöydän jalat aluksi tällä, jotta ne saisivat vähän keltaisemman ja syvemmän sävyn. Värillisen vesiohenteisen lakan käyttö on mulla vähän uutta, joten en ole varma, onko tekniikkani täysin pätevä. Annettuani lakan kuivua, hion pinnat tasoittaakseni jäljen. Tämä vaikuttaa oikein toimivalta. Lakkaan jalat toiseen kertaan. Seuraavaksi paneudun viiluvaurioihin. Molemmat ovat sen verran isoja, että ajattelin koittaa paikata niitä uudella palalla viilua. Leikkaan vanhan viilun pois. Ja tilalle leikkaan palan uutta mahonkiviilua. Tämä paikka on sinänsä helppo, koska pitää saada vain yksi kulma sopimaan irti leikattuun paikkaan. Ja loput ylimenevät osat voi leikata irti liimauksen jälkeen. Suojaan pinnat liimalta teipin avulla. Tämä toinen paikka on vähän haastavampi, sillä pitää saada jo 2 kulmaa oikein, jotta uusi viilu istuisi nätisti. Siksi tämän kohdalla teen teipin palaan jäljennöksen paikasta, jonka avulla leikkaan uuden viilun. Liimaan tämänkin paikalleen. En ole varma, oliko jäljennöksestä hyötyä, mutta uusi paikka istuu suhteellisen netisti. Tässä näkyy yhden levyn vaalea viiru. Tämä ei ole naarmu, eli ei ole pintaa syvemmällä.
Jos tämä olisi naarmu, pystyisin pahaa käyttämällä paikata sen. Mutta nyt yritän korjata sitä sävyttämällä sitä mahongin ja pyökin värisellä korjaustussilla. Alku näyttää lupaavalta, mutta mitä pidemmälle jatkoin, sitä tummemmaksi jälki muuttui ja jotenkin koko idea levisi käsiin. Joten yritin pyyhkiä kaikki tekemäni korjaukset pois. Ja lähdin kotiin. Seuraavana päivänä aloitan siistimällä eilen liimatut paikat. Aloitan mielenkiinnon vuoksi höylällä, mutta se on ilmiselvästi liian iso työkalu tähän. Joten jatkan suosiolla taltalla. Aloitan kapeammalla taltalla, mutta se ei ollut kovin terävä, joten vaihdon tähän leveämpään. Tämä toimii yllättävän hyvin, vaikkei tämä isompikaan taltta ole maailman terävin. Seuraavaksi kaaven lakat pöytälevyjen reunoista. Kaavittuani ja hiottuani reunat lähdin kotiin. 3. päivän aloitan viemällä pöydän auringonvaloon tilannekatsausta varten. Viilupaikat näyttävät kohtuullisen hyviltä, vaikka viilu onkin vähän tummempaa. Se näyttää tarkoitukselliselta, eli en yritä peitellä sitä, että siihen on tehty paikka. Tuossa näkyy tumma läiskä, joka on nyt todella paljon vaaleampi oksaalihapon johdosta. Sitten näkyy pari mysteerivikaa, eli näitä tummia viiruja. Muuten pöytä on oikein siistiä, sävykorjaus jaloille teki temppunsa. Seuraavaksi tapahtui hirvittävä virhe. Lakkasin pöytälevyt ja jalat ensimmäiseen kertaan saamatta sitä kameralle. Kamera oli kyllä paikallaan, mutta se kerkesi kuvata vasta muutaman minuutin muistikortin täytettyä. Toisaalta tämä ensimmäinen kerros ei tuntunut henkisesti vielä niin erikoiselta, koska tiesin, että iso osa työstä on vielä edessä. Nyt ensimmäisen lakkakerroksen ollessa kuiva on aika paneutua pöytälevyjen värivirheisiin. Ajattelin yrittää yksinkertaisesti maalata ne piiloon emaalimaaleja käyttäen. Toivon, että emaalimaali ei jätä kovin paksua kerrosta, että se olisi koholla siitä pinnasta. Tämä ensimmäinen vaurio on vaikein. Se on vaalea, puun syiden nähden vinoviiva, joka pistää silmään pahasti. Yritän tummentaa ja sävyttää sitä. Tässä vaiheessa heti huomaan ongelman. Katselukulma vaikuttaa väriin todella paljon. Jostain katsottuna viiru katoaa kokonaan näkyvistä, mutta toisaalta katsottuna tilanne ei ole ainakaan parantunut. Totean, että tärkeintä on olla tekemättä isoja yhdenvärisiä läiskiä, ja yritän pohjavärin sekaan ripotella välillä vähän liiankin tummia pisteitä ja viiruja.
Tämä oli aika pitkä urakka, joten lopetin päivän tähän. Seuraavana päivänä palasin verstaalle toivoa täynnä, että korjaukseni ovat moitteettomat. Mutta kuten seuraavasta kuvasta näkee, pinnan jäädessä varjoon tekemäni paikat näkyvät saman tien jopa pahempina kuin alkuperäinen tilanne. Yritän hiomalla saada osan tummasta maalista pois, jotta korjaukset hieman vaalentuisivat. Hionta näytti auttavan todella hyvin. Se teki korjauskohdista sopivan rikotun näköisiä, ja näin ne sulautuivat pintaan paljon paremmin. Kuitenkin itselleni tyypillisellä tavalla hioin paikoitellen liian kovalla kädellä, joten opetuksena itselleni joudun vielä kerran kaivamaan maalit esiin. Päätin, että oli mikä oli, niin en yritä enempää värivirheitä korjata, vaan jätän sen tähän ja aloitan seuraavana päivänä lopullisen lakkauksen. Seuraavana päivänä aloin lähestyä loppusuoraa. Pieni hionta ja sitten lempiosuuteni, lakkaus. Käytän tässä samaa pyyhittävää öljypohjaista polyä, jota käytin edellisessä videossa. Se on puolet öljypohjaista polyuretaanilakkaa ja puolet mineraalitärkattia, jolloin lakasta tulee paljon helpompi levittyvää. Lakkasin tämän jälkeen kaikki pinnat vielä kerran ja lopetin päiväni siihen. Viimeinen päivä, eli pöydän viimeistely ja kuvaus. Aloitan hiomalla kaikki pinnat 400, sitten 600 ja lopuksi 1000 hiomapaperilla. Hionnan jälkeen vahaus. Levitän vahan hienolla teräsvillalla. Vahaus jättää jälkeensä hieman tahmean ja tosi kitkaisen pinnan, jonka silotan ruskeata paperipussin palaa käyttäen. Ja se oli siinä. Sitten kuvat. Tässä on jokin outo vino-kamerakulma, mutta se voi vaikka kuvastaa sitä turhautumista, minkä on tämän projektin parissa kokenut. Pöydästä tuli oikein kiva. Kiinnitin pöytälevyt kevyesti runkoon, jotta ne eivät liikkuisi, mutta jätin mahdollisuuden käyttää pöytää jatkopalan kanssa, jos sellainen vielä tulee mieleen. Tässä muutama lähikuva isoimmista korjauksista. Tässä demonstroin valon vaikutuksen korjausten näkyvyyteen. Luulen, että nuo maalit ovat ominaisuudeltaan liian erilaiset,
ja siten ne aina joissakin olosuhteissa tulee näyttämään hieman erivärisiltä kuin pöydän pinta. Jatkossa harkitsen pidempään ennen kuin käytän niitä. Jos nämä viirut olisivat olleet edes hiuskarvan syvät naarmut, niin ne voisi helpommin paikata vahalla. Mutta tässä tapauksessa, kun vika on samassa tasossa puun kanssa, niin en uskonut vahan toimivan, kun se olisi jäänyt koholle muusta pinnasta. Emalimaali tuntui jättävän sopivan uhuin kerroksen. Oli miten oli. Olin varsin tyytyväinen aikaansaannokseni. Laitan tämän kappaleen myyntiin, ja toivottavasti se tuo jollekin iloa seuraavat vuosikymmenet. Kiitos seurasta.